Välkommen, tervetuloa kuuntelemaan podcastia Healthcare Horizons Suomen terveydenhuollon kulissien takana. Tänään meillä on vieraana täällä Paula Tapaninen ja mun nimi on Lotta Eronen. Mä työskentelen terveydenhuollon lehtorina ja yhdessä studiossa mulla on mun kollega Mikaela Lindqvist mukana tänään. Paula työskentelee Lääkärit ilman rajoja -järjestössä sairaanhoitajana ja Lääkärit ilman rajoja on kansainvälinen sairaanhoitoon erikoistunut humanitaarinen avustusjärjestö, joka työskentelee tällä hetkellä jo yli 70 maassa ja on toiminut jo yli 50 vuotta. Ja järjestön periaatteena on tarjota puolueetonta, riippumatonta ja neutraalia apua siellä, missä hätä on suurin. Ja tervetuloa Paula meidän studioon. Kiitos ja kiitos kutsusta. Tämä on ihan mielenkiintoinen kokemus. Joo. Haluatko sä kertoa vähän meille sun taustasta ja urapolusta ehkä aluksi? Joo, eli ammatiltani sairaanhoitaja. On tosi paljon ollut lastensairaanhoitajana työskennellyt täällä Helsingissä lastensairaalassa ja sitten myös Lontoossa ja Dubaissa. Ja sitten on ollut paljon näitä ulkomaankeikkoja ja ennen sairaanhoitajaksi valmistumista mä oon ollut myös lähihoitajana ja silloin on tehnyt myöskin ulkomailla jonkin verran töitä tuolla Intiassa pidempäänkin. Ja Arcadassa on myös opiskellut ylemmän ammattikorkeakoulututkinnon tässä välissä. Okei, joo. Eli sä oot aika paljon tehnyt ulkomailla. Joo, kyllä. Joo. Oliko se ennen kuin sä päädyt tähän Lääkäri ilman rajoja järjestön mukaan, niin teit sä paljon silloinkin ennen? Joo, itse asiassa ne aika moni, Lääkärit ilman rajoja, mutta myös vaikka Suomen Punainen Risti, niin ne vaatii hyvin usein sitä, että olisi kokemusta jostain tämmöisestä maasta, missä on matala tulotaso tai vähäiset resurssit. Niin ja myös tietenkin kielitaitoa jonkun verran, niin sitten mä oon ihan sen vuoksi ollut, silloin hakeuduin Lontooseen aikoinaan, mutta myös toki työkokemuksen vuoksi ja sitten on siinä välillä tehnyt jonkun harjoittelun Malavissa ja Keniassa ollut ihan semmoista. Mutta lähinnä siinä on ollut taustalla se, että sitten haluaisi tehdä avustustyötä, niin sitten aina pikkuhiljaa katsellut, että mitä ne vaatii ja sitä kautta lähtenyt. Oliko sulla jo varhaisessa vaiheessa se ajatus, että sä halusit tehdä? No on ollut tosi pitkään, mutta mulla on ollut niin varhaisessa vaiheessa se hoitotyö semmoinen, että se varmaan jotenkin linkittyy siihen, mutta on ollut pitkään semmoinen tavoite, mutta se on ollut aika pitkä tie myös, että ei mikään voi päästä nopeamminkin. Niin, oliko se niin, että sä opiskelet myös tällä hetkellä yliopistossa? Joo, nyt mä opiskelen Tampereen yliopistolla, että mulla on gradu tai globaalia ja kansanterveystieteiden maisterin tutkinto, niin on gradu siellä menossa. Että se on ollut tässä sillä niin kun on käynyt välillä ulkomailla ja sitten tullut kouluun ja sitten lähtenyt taas, niin se on ehkä sopinut tähän vaiheeseen. Haluatko sä paljastaa meille, että mikä sulla on aiheena siellä? No se liittyy tuohon ruokajonoihin tällä hetkellä ja Punaisen Ristin kanssa yhteistyössä, kun mä siellä tehnyt sitten taas korkeakouluharjoittelun nyt. Joo, niin just. Viime vuonna, niin sitten sieltä vähän poimittu matkan varrelta. Kyllä. Okei. Haluatko sä kertoa vähän vielä, että miten sä päädyit just siihen Lääkärit ilman rajoja -järjestöön töihin? No mä varmaan kuulin sitä kerran, kun opiskelin sairaanhoitajaksi, että kävi joku sairaanhoitaja suomalainen, joka oli ollut heidän kautta jossain, en todellakaan muista tarkasti. Ja sitten sitä kautta aloin kanssa vähän katsoa niitä vaatimuksia, että mitä on sairaanhoitajille ja sitten mä silloin opiskelin sairaanhoitajaksi, niin piti olla ensin töissä ja sitten englannin kielen taito, mikä on suomalaisilta sairaanhoitajilta vaaditaan, mutta tällä hetkellä kuulin, että ilmeisesti kaikilta vaaditaan myös ranska tai arabia, mutta ja Espanja on kanssa tosi hyvä. Ja sitten siinä nyt oli muutenkin sitä kokemusta ja sitten myös Lääkärit ilman rajoja, ainakin vielä kun mä oon sinne hakenut, niin ne vaati semmoisen, että opiskelee jotain trooppisia tauteja tai käy semmoisen valmentavan koulutuksen. Okei. Ja sitten niihin taas, että pääsee, niin sitten siihen oli
oma projektinsa ja siinä aika pitkä tie, mutta... Joo, onko se sitten joku, mikä, niinku, kuka tarjoaa sen trooppiset taudit? Tai onko se joku, Ruotsissa mielestäni tuo Karolinska-instituutti tarjoaa ja sitten Tanskassa on joku, mä itse kävin ja Briteissä myös, että mä oon itse käynyt siis Belgiassa. Okei. Okay. Ja sinne mä pääsin sillä perusteella ilman mitään kielitestejä, koska mä oon opiskellut täällä englanniksi Arkadassa, niin sitten siellä niinku, se on vähän. Mutta ne on ihan semmoisia, mulla oli 3,5 kuukauden koulutus, mutta se voi olla myös kuukauden, että sitten, mutta ne on ihan älyttömän hyviä, koska siellä on se on niin erilaista se työ ja se oli ihan semmoista käytännössä, että mitä voi käytännössä tulla vastaan ja semmoisia case studyja ja muuta, että niitä ei mulle Suomessa tule semmoisia asioita vastaan, niin ne on kyllä ollut tosi hyviä koulutuksia. Joo, kyllä varmasti. Ja kun miettii, mitä sairaanhoitajaopintoihin kuuluu nykyään siihen yleissairaanhoitajan kompetensseihin, niin eihän siinä hirveästi mitään trooppisia tauteja tai tuollaista käsitellä. Että... Ei. Joo. Ja se ei... Suomessa on joku globaali terveyden kurssi, mutta niitäkään ei ole mitenkään kauhean usein, niin se ei ole semmoinen ehkä niin kuin... Kyllä. Koska sä niin kuin ensimmäinen kerta niin kuin menit tähän Lääkäri ilman rajojen? 22 on mennyt, että sitä ennen mä menin semmoisen toisen järjestön kautta 21, että mä olin puoli vuotta Sudanissa. Myöskin niin kuin lasten, se oli semmoinen pieni klinikka, että kun ne molemmille pääsi töihin, mutta sitten se, että odottaa sitä paikkaa, mihin oikeasti pääset. Että sä pääset siihen niin kuin henkilöstöpuuliin, mutta se voi silti kestää, että siitä pääsee mihinkään. Niin sitten italialainen järjestö oli sillä, että voitko 2 viikon päästä lähteä. Niin sitten oli se hetki, että niin kuin, sittenpä menin heti. Ja sä mainitsit, että olit jo tekemässä jotain harjoittelua silloin opintojen aikana myöskin. Oliko se lähihoitaja jo aikoina vai? Ei, silloin sairaanhoitaja opiskelin, niin olin tuolla Malavissa. Okei. Miltä tuntui ensimmäisen kerran lähteä tuollaiseen paikkaan? No se oli tosi hyvä kokemus, mutta se ei tietenkään mitenkään helppo, että siellä asuttiin paikallisten niin sairaanhoitaja-opiskelijoiden kanssa asuntolassa, että siellä on mitenkään niin kuin sähköjä on silloin kun on ja ruoka ei välttämättä mitään erityisen maukasta aina ja sitten onhan ne, niin kuin ne sairaala, missä mekin oltiin, ne resurssit on tosi pienet, että se oli kyllä niin kuin, se on hirveän hyvä semmoinen, että jos siellä pärjää, niin sitten kyllä varmasti pärjää monessa muussakin paikassa. Että. Oliko se sulle itselle sellainen vähän niin kuin koe, että onko tämä nyt sitten, mitä olet haaveillut? Niin, joo, ja just se, että saa oikeasti niin kuin sen vähän pitempi, 3 kuukautta silloin ainakin. En mä tiedä kauan ne nykyään käy, mutta... Joo, kyllä. Haluatko sä vähän kertoa tai kuvata, että mikä olisi sellainen tyypillinen päivä, kun sä oot sit siellä, oot lähtenyt ja oot siellä kohteessa ja sellainen työpäivä siellä avustusjärjestössä? Joo, eli missä mä oon nyt ollut Nigeriassa ja sitten Jemenissä, mutta niin kuin eri puolilla Jemeniä pari kertaa. Ja mä oon ollut kouluttamassa ensimmäisellä kerralla ihan lastensairaanhoitajia ja sitten ne 2 muuta kertaa oli nursing activity manager, mikä on vähän niin kuin osastonhoitaja tavallaan, että se työ on semmoista, että Suomesta siis ei lähde ketään muita. Me mennään yksin kuka milloinkin minne tahansa. Heillä tällä Lääkärit ilman rajoja, niillä pyörii koko ajan semmoiset isot rekrytoinnit ja HR:t ja ne järjestelee sitä palapeliä, että kuka milloin mihinkin pääsee. Eli se ei ole semmoista, että nyt porukka lähtee johonkin ja avataan joku klinikka, vaan se, tai siis toki jos on joku äkillinen kriisi, mutta siis tämmöistä, mä oon ollut paikoissa, missä on jo niin kuin edellinen rotaatio ja sitten menee siihen niin kuin jatkamaan sitä työtä ja meitä yleensä on ainoa sairaanhoitaja taustainen, että sitten siellä voi olla joku lääkäri, joku lastenlääkäri, voi sitten on logistiikkapuolen, HR-puolen tyyppejä, mutta noin ehkä 10% työntekijöistä siinä projektissa on ulkomaalaisia ja loput on paikallisia. Eli se on tosi paljon sitä, että me tehdään täysin niin kuin paikallisten kanssa yhteistyössä, että siinä ei ole niin kuin sillä tavalla, ei ole mahdollisuutta varsinkaan, kun kieli ei ole yleensä englanti, niin sitten siinä tarvii semmoista tulkkausapua. Ja
No yleensä noissa paikoissa on aika semmoinen korkea tason riskit, eli kun sinne mennään, niin sitten se lähtee ihan sillä, että käydään niin kuin läpi semmoisia turvallisuuskeskusteluita ja ne pitää allekirjoittaa ja hyväksyä. Ne pitää kyllä hyväksyä ennen kuin menee maahan, mutta sitten ne käydään vielä läpi ne mahdolliset uhkat ja mitä pitää toimia ja minkä tason niitä voi olla. Ja niin kuin meidän omassa työssä, mutta myös niin kuin meidän esimiesten työssä se on tärkeintä, että meillä on se kontakti siihen paikallisväestöön, koska ilman sitä niin mikään ei toimi. Että ne myös on tavallaan niin kuin niitä, jotka turvaa sitä oloa siellä. Joo. Ja niiden turvallisuustilanteiden vuoksi niin päivä lähtee yleensä käyntiin niin, että kaikki mennään yhdellä semmoisella merkityllä autolla sinne työpaikalle ja joissain paikoissa voi olla niin, että niin kuin radiolla seurataan tai aina pitää puhelimella tai radiolla ilmoittaa, että nyt tämä auto liikkuu tästä A-paikasta B-paikkaan, että niin kuin kaikki meidän liikkeet on valvottu ja voi joissain paikoissa oli niin, että niissä autojen katoilla on ne merkit ja jos menee pitempää matkaa, niin ne annetaan sitten, kun on jonkun tason, voi olla niin kuin ohjuksia lennellä niin, että ne tietää ne, missä ne kulkuvälineet menee, niin siellä on tämmöisiä ylimääräisiä asioita, mitä Suomessa ei ehkä tule vastaan. Mutta se on semmoinen, että se on joka päivästä ja sen kun menee, niin sä tiedät sen ja sitten mennään yhdessä porukalla, ketä nyt milloinkin on töissä, niin mennään töihin ja sitten ihan normaalisti pitäisi olla 5 päivää viikossa, mutta hyvin usein tulee 6-7 päivää viikossa työpäiviä. Ne työt alkaa siinä 7:30-8 välillä, vähän riippuu paikasta. Ja mun työt on yleensä ollut sillä, että sitten me ollaan menty johonkin aamupalaverin niin kuin hoitajien kanssa tai jonkun pikkukierron tekemään. Että se on riippunut tosi paljon siitä tilanteesta, että missä on ollut. Että mä oon ollut semmoisessa, missä on aliravittuja lapsia hoidettu ja sitten on ollut tommosia terveysklinikoita maaseudulla ja sitten on ollut niin kuin jotain sairaaloita. Niitä on ollut eri paikassa semmoisessa kylissä ja sitten ihan niin kuin lastensairaalaa. Joo. Niissä päivissä pitäisi olla, no se aamujuttu on yleensä semmoinen rutiini, mutta sitten sen jälkeen voi olla periaatteessa ihan mitä vaan, että joskus voi olla, että minä olen siellä kierrolla ja ne kierrot on semmoisia, että me käydään paikallisten työntekijöiden kanssa samalla myös niin kuin opetetaan asioita, että voidaan ihan puhua käsihygieniasta tai siitä, että kuinka paljon joku lapsia nesteytetään tai miten jotakin lääkkeitä annetaan tai muuttuuko joku uusi rakennus avataan tai jotakin tämmöistä, että ne tilanteet muuttuu ihan hirveästi. Ja harvoin on semmoista, että tuut töihin ja sitten kaikki on jotenkin paikallaan, vaan sitten on yleensä joku ollut ovi irti ja sähköt poikki ja generaattorit ei toimi ja vettä ei saa jostain. Että se on tosi tyypillistä, että sitten pitää lähteä niin kuin luovimaan ja sitten soittelemaan taas jonnekin, että saataisiin niitä asioita toimimaan. Eli sellaista ongelmanratkaisukykyä tarvitaan tai vaaditaan. Että se on tosi, tai siellä niin kuin hirveän vähän mulla on ollut mahdollisuutta hoitotyöhön osallistua muuta kuin sillä just, että pystyy jotakin koulutuksia käymään läpi tuolla Lääkärit ilman rajoja järjestöllä, kun niillä on, mä en tiedä montako 10 000 työntekijää, mutta niillä on tosi vahvat jo niin kuin sairaanhoitajille semmoiset materiaalit, missä on sit ihan videotasolta lähtee PowerPoint-esityksiä, että ne on niin kuin ja ne on niin kuin yhtenäiset hoitokäytännöt, koska niitä on niin paljon ja niitä on arabiaksi, espanjaksi ja englanniksi ja ranskaksi. Ja niin, että siihen ei ehkä sillä tavalla mene aikaa, se on vaan se, että missä välissä sä ehdit sen niin kuin toteuttamaan. Joo. Eli te olette niin kuin enemmän vähän sillai, kun ajatellaan niin kuin niitä, jotka koordinoi ja ehkä on siinä ne, miten sen sanoisi, niin kuin asiantuntijat ja yritätte sitten siinä niin kuin opettaa ja että miten voitaisiin hoitaa tämä tilanne. Joo. Ja mä mietin niin kuin sitä, kun lähden työpaikalle, niin
just sitä, että mä en tarvitse niinku miettiä, kun mä tuun tänne Arkaadan, että tulee joku ohjus tai niinku näin. Että siinä on aika paljon muuta läsnä, kun että miten niinku se, niinku, jos mä niinku mietin, se voisi olla aika pelottava ja sitten taas toisinakin se realiteetti, mitä sä näet siellä, on varmaan hyvin niinku koskettaa ja näin, että miten niinku tämmöisen asioiden kanssa siellä? No se on siis välillä tosi raskasta. Ehkä siinä voi semmoinen toivottomuus, koska ei aina pysty tekemään mitään, että me voidaan tarjota niinku perustason hoitoa, mutta ei ole mitään teho-osastoja joka paikassa, minne saataisiin ja vaikka joku lapsi sinne saataisiin, niin ei, se voi olla, että ei se silti siitä selviä, tai ei ole niinku, että onhan siinä paljon semmoista, mutta sitten mä tietenkin lasten kanssa samalla lailla kuin Suomessakin, niin he myös parantuu hirveän helposti sitten tietyn tyyppisistä, että se on niinku, sitten siinä tulee taas se, että joku lapsi, joka on ollut tosi apaattinen, ei ole saanut pitkään aikaa ruokaa, sitten kun se lähtee ne terapeuttiset ravitsemushoidot toimimaan, niin sitten kun ne hymyilee ne lapset, niin sitten taas se ehkä tuo toivoa kuitenkin sillä tavalla. Joo. Mutta siihen pitää, niin kuin, se on hyvin rajallista toisinaan se. Joo. Miten sitten mä mietin, kun sanoit just niistä lääkkeistä ja näin, että teillä ei ole hirveän paljon niin kuin tarjota, että paikallisten kanssa siellä niin kuin toimitte periaatteessa, mutta onko teillä jotenkin, niin kuin, että onko teillä omia lääkkeitä mukana, kun te menette tai miten niin kuin? Ei, no se on niin kanssa, tai just iso järjestö, että ne pystyy, niillä on niin kuin hankintajärjestelmät ja ne tulee, ja ne ei myöskään niin kuin saa ostaa paikallista, koska ne pitää olla niiden, niin kuin Suomessakin ne pitää tietää, mistä tehtaista ne tulee, että ei me niin kuin tahalla aleta vahingossa myrkytetä siellä, mikä on tosi hyvä, mutta silloinhan se tuommoisiin maihin, joissa ei välttämättä se hallinto ehkä toimi ja siellä on paljon semmoista niin kuin mutkaa matkassa, niin sitten ne voi niin kuin viivästyä, että on kaikki perusantibiootit ja kouristuslääkkeet ja nuo terapeuttiset niin kuin ravitsemustuotteet ja tämmöisiä IV-nesteet ja kanyylit, mutta voi olla sitten, että nyt on torstaina huomata, että me ei saada mistään jotain kouristuslääkettä, että nyt on vaan niin kuin se ykköstason. Ja sitten se on niin, että ne on tosi vaikeita. Eli ne tulee niin kuin lääketoimituksina sieltä itse järjestöltä. Joo, niin. Mutta se on niin iso tosiaan, että niillä on niin kuin hyvin niin kuin semmoiset pitkät kokemukset. Ja keskusvarastot ja muut, mitä niin kuin päivitetään. Kyllä. Mutta siihen just menee, niin kuin säkin sanoit aikaisemmin, että se koordinointi on ehkä semmoista enemmän, että mä niin kuin ikinä pärjäisi ilman kaikkea maailmaa farmaseutteja, logistikkoja ja muita, että se ei ole semmoista, että mä niin kuin teen sairaanhoitajan töitä. Mutta se on mielenkiintoista. Mutta voisin miettiä, että se tiimityöskentely siellä on ihan erillinen merkitys niin kuin siihen, että se niin kuin saadaan toimia, mutta varmaan myöskin se turvallisuuden. Joo, nimenomaan. Ja kaikilla on se rooli siinä, niin sitten kun kaikki yleensä haluaa tehdä sitä samaa, tai se määräpää on sama, niin sittenhän se on aika erityyppinen. Ja kun kaikki me asutaan yhdessä, niin sitten se pitää kyllä toimia. Niin, sä sanoitkin, että lähdette aamulla yhdessä, niin te olette jossain sitten, että järjestää. Meillä on yleensä joku talo ja kaikilla on omat makuuhuoneet, mutta kaikki muut tilat on jaettu. Kyllä. Ja sitten se on siinä jossain lähistöllä. Missä Joo, suurin piirtein. Joo. Onko se sitten joka kerta, kun sä meet niin kuin näihin, niin onko se eri tiimiä sitten? Tai joo. Tämä hyvin harvoin on sillä lailla. Saattaa törmätä kyllä johonkin tai aina joku, joka tuntee jonkun ja sitten se on niin hauskaa, kun niillähän mä en ole hirveästi tehnyt, mutta on ihmisiä, jotka on vuosikausia tehnyt, niin kyllähän ne jo tuntee tosi paljon porukkaa, mutta ei ne niinku samoja ihmisiä lähettele. Kyllä, että siinä tulee sekin puoli sitten, että kun kaikki tietää sen tunteen, kun lähtee uuteen työpaikkaan tai jo opiskelijana, kun lähti uuteen harjoittelupaikkaan, niin joka kerta oli uudet ihmiset ja uudet tilat ja laitteet, tarvikkeet. Ja tuolla on niinku, sekin on ihan hyvä tietää ja muistaa, että suurin siis noissa paikoissa, missä mä oon ollut, niin on ollut ehkä pari ihmistä Euroopasta, että loput on Aasia ja Afrikan ja joista Amerikan maista, että ei ole, niin kuin se ei ole semmoista, että siellä olisi vaan niin kuin
ihmisiä, joilla on samanlainen koulutus kuin mulla, vaan siellä on hyvin erilaista, että Joo. mikä on siis, se on mielenkiintoista ja se on myös semmoista, että niin kuin siinä oppii taas ihan hirveästi sitten. Niin kuin. Kyllä. Ja moni eri kulttuurinen tausta myöskin törmää sitten, jos te asutte siellä yhdessä ja olette tiiviisti koko aika. Niin, joo, ei siinä pääse sillä että no voi olla omassa huoneessa, mutta kuitenkin. Joo. Miten mä mietin sitä, että miten tämä niinku avustustyö on antanut sulle henkilökohtaisesti? Mitä se on? No, mitäs se olisi? Se on antanut tosi paljon. Mulla on ihan hirveästi tietenkin ystäviä eri maista, mutta sitten just myös niinku semmoisista maista, mistä ikinä ajattelisit, että sulla voi tai niinku, että se semmoista ennakkoluulot yhtään ketään kohtaan, niin niitä ei niinku ole. Että mulla Jemenistäkin, mikä monilla tulee jotain tiettyjä assosiaatioita, mutta mulla on niinku, siellä on ihan älyttömän niinku ystävällisiä, vieraanvaraisia ja ahkeria työntekijöitä ja se ei varmasti ole se ajatus, mikä niinku taas meillä tulisi täällä. Mun mielestä se on mulle rikkaus. Mä en usko niinku aina, että voinko minä viedä niin paljon kuin minä saan kuitenkin. Ja onhan siinä työssä semmoinen, että se työ on semmoista, se on tosi niin kuin erilaista, mitä täällä voi tehdä. Ja se on hirveän mielekästä niin kuin siinä mielessä, että siellä on niin paljon kaikkia asioita, mitä pitäisi niin kuin huomioida ja niin kuin ymmärtää ja osata. Ja sitten niillä on niin paljon asioita, mutta ne on nyt muun muassa niin kuin ne ihmiset. Kyllä, joo. Ihmiset ja se mielekäs työ. Ja toihan on jotenkin sellainen, mitä ihmiset muutenkin, kun puhutaan just tällaisista monikulttuurisista työpaikoista ja siitä, että mitä se antaa sille työyhteisölle, että tullaan eri taustoista ja on eri koulutustaustaa ja eri kulttuureista ja maista ja näin, niin jotenkin tuolla, että kun sanoitkin, että niitä rajoja ei tule niin kuin ihmisyyden välille, vaan että siinä jotenkin, joo, kyllä, se on hienoa. Entäs sitten sillä ammatillisesti, jos sä mietit, niin mitä tämä on antanut? Sulle ainakin sä oot päätynyt opiskelemaan lisää tätä aihetta. Ja Joo, no on se tietenkin jonkun tason ehkä semmoista kestävyyttä, että se on niin haastavaa se ympäristö siellä ja miten asiat ei ehkä toimi, niin tietyllä tavalla niin kuin, no se on varmasti yksi niistä ja sitten no järjestelykykyä ja muuta, mutta se sairaanhoidon puolelta, niin no on siinä sekin kokemus sitten, kun sä saat siellä opettaa, niin eihän meillä, jos mä oon sairaanhoitaja, niin kyllä se vaatii ehkä vähän enemmän, että pääsee sen tyyppisiin työtehtäviin, mitä sitten taas siellä saa tehdä pelkästään. No ei se nyt pelkästään ole sillä tutkinnolla, mutta kuitenkin, että niin. Joo, että se on vähän erilaista. Niin kuin sanoit. Ja sen järjestön sisällä pystyy siis kehittymään, että he ei vaadi mitään maisterin tutkintoja, että sitten jos löytää sen paikan, niin kyllä siellä niin kuin on ihan hirveästi mahdollisuuksia. Kyllä. Niin ja varmasti just, että kun on todella näin isokin järjestö kyseessä, niin pystyy sitten sillä edetä urallaan myöskin järjestön sisällä varmasti. Joo. Kyllä. Onko sua koskaan pelottanut? No ei sillä, siis no Jemenissä ehkä se, kun siellä on ihan tosi hurjaa se liikenne, mutta ei niin kuin se tilanne, että siellä on joku pitkittynyt kriisi, niin ei sen vuoksi, tai ei ne ihmisten niin kuin käytös, mutta just joku liikenneonnettomuudet, mitä näki, tai tuli sinne töihin niitä lava-autoja täynnä ihmisiä, niin ehkä se on ollut semmoinen, mutta ei nyt varsinaisesti, että sitten kun niillä on niin pitkät järjestöllä taas, kun ne on tehnyt niin pitkään sitä työtä, niin sitten ne on tosi pitkälle mietitty ja ne hyvin vähän niin kuin ottaa riskiä, niin sitten sillä ei ehkä luottaa siihen ja niin kuin niihin, kenen kanssa tekee töitä myös. Että en ole nyt ollutkaan missään ihan akuuttikriisissä. Joo, kyllä. Onko se sitten niin, että he voi myöskin niin kuin periaatteessa kutsua teidät pois sieltä, jos niin kuin konflikti laajenee tai kokee, että joo.
Mulla kerran, tai Sudanissa tuli Suomen suurlähetystöltä, että ne olisi evakuoinut, kun siellä tuli vallankaappaus, mutta sitten me oltiin semmoisella alueella, kun ne maat on jotkut niin valtavia, että ei se niin näkynyt siellä mitenkään, niin ei me lähdetty, tai en minä lähtenyt, mä olin ainut suomalainen. Muille ei tullut sitä. Muiden maat oli sillä joo, ei, mutta Suomessa tuli niin se voi ehkä tuntua meille täältä, kun me luetaan uutisista, että kun aina välillä tulee näitä, että niin sitten niin kuten sanoit, että meille ei ehkä ole se mittakaavakaan tai yleensäkin se, että on suuria maita ja näin, että se ei välttämättä aina tarkoita, että se on juuri siinä kohtaa. Niinpä, joo, sehän se on. Kyllä. Okei. Mitä jos miettii niin kuin tulevaisuutta? Onko sulla jotakin semmoisia konkreettisia tavoitteita niin kuin tulevaisuuden varten tai suunnitelmia? No tällä hetkellä haluaisin saada sen gradun tehtyä. Alkaa olla vähän semmoinen, että nyt niin kuin koulusta ulos se on ehkä se ensisijainen. Että totta kai mä toivon, että mä voisin tehdä noita töitä edelleen, mutta sitten niissä on se haaste, että siitä ei varmaan ollut puhetta, mutta hyvin usein, jos on sairaanhoitajatausta, niin se on vähintään 3 kuukautta se pätkä, kun mennään johonkin. Että sitten jos on täällä joku semmoinen asia, mikä vaatii, että on niin kuin Suomessa, niin sitten se on aika pitkä aika se 3 ja 3kin on harvoin, että usein se on 6 kuukautta. Että se nyt ehkä tuota kautta, mutta sitten toki jos niin kuin täällä löytyisi jotakin muuta taas tämän tyyppiseen. Mutta kuitenkin, jos ajattelet, että olisi sun unelma, niin elätkö sä nyt sitä sun ammatillista unelmaa tällä hetkellä? Joo, kyllä mä oon tosi pitkään siitä toista työstä silloin haaveilin. Onnellinen, että kävin sen polun. Kyllä. Ja oliko se, mitä sä ajattelit, vaikka sä kävit vähän jo piipahtamassa silloin alussa? Niin, ei sitä oikein osaa ajatella. Ehkä se on niin kuin jotkut ajat on ollut niin kuin ihan todella rankkoja ja raskaita, että sitä on jotenkin ajatellut, että kyllä mä niin kuin pärjään helpommin, mutta sitten taas eihän ne yleensä jää sen muistikuvaan se, että on niin kuin ne hyvät asiat, mitä on saanut, niin ne kuitenkin jää mieleen. Kyllä. Kyllä. Mä mietin siitä, että nyt jos meillä on kuuntelijana semmoinen ihminen, jolla on sama unelma, mitä sulla joskus oli, että hän halusi niin kuin terveydenhuollon ammattilainen, joka halusi hakeutua tai halusi lähteä tekemään avustustyötä, niin minkälaisia vinkkejä sulla olisi antaa? No kielitaito on tosi tärkeä ja sitten niin kuin kannattaa katsoa eri järjestöjäkin tietenkin paljon, mutta tämä Lääkärit ilman rajojakin, niin tosi tarkasti kannattaa katsoa ne kriteerit, mitkä ne on tällä hetkellä ja sitten pikkuhiljaa alkaa toteuttamaan ja se mitä sinne tarvitsee on se, että on niin kuin nöyrä ja avoin, että se ei niin, vaikka ajattelee, että täällä on niin kuin meidän koulutuksella ja voi pelastaa koko maailman, mutta se ei aina onnistu niin helposti. Että sitten, mutta että se on mahdollista ja ehdottomasti niin kuin tulee mahtavia kokemuksia. Niin. Onko se sitten ne maailmankielet niin sanotusti, ranska, espanja? Ranska, Espanja. Venäjä nyt ei ehkä eikä Kiinaa sillä tavalla, mutta siis Espanja, Ranska ja Arabian tosi, se nyt on niin kuin, täälläkin on paljon tietenkin ihmisiä, jotka se on jo äidinkieli tai toinen kieli, niin silloinhan se on helpompaa. Niin sitä kannattaa jo, jos mielii tällaiseen työhön, niin vähän alkaa opiskella samalla. Ottaa selvää, että mitä ne niillä on kyllä hirveän tarkat ne kriteerit, että munkin. Ja siis mulla taisi olla joku 4 haastattelua ennen kuin se sitten, ja semmoisia jotain testejä ja muita. Okei, niin se on, niin. Joo, kyllä. No kun miettii, että yli 50 vuotta on toimittu, niin kyllähän siinä ajassa ehtii jo kehittää. Hekin niin kuin. Joo, kyllä. Mikä on ollut sellainen paikka, mikä on tuntunut sulla, jos sanoit just, että jotkut on ollut tosi raskaita, niin? No ne liittyy ehkä siihen, tai ei ehkä, vaan just kun Suomessa on tosi vapaata naisena ja siis ei ole mitään turvallisuusriskejä, sä voit itse päättää, mitä sä teet, mihin sä menet, milloin sä liikut, haluuko käydä jossakin, mutta mä oon ollut semmoisissa paikoissa, että on joku pieni kylä tyyli jossakin aavikolla, ei siellä ole
samat töihin ja tuut kotia ja sitten niin kuin mitään semmoista, meillä voi olla joku huone, jossa on juoksumatto ja ne niin kuin työkaverit, mutta se on tosi, niin kuin, kun on tottunut niin vapaaseen elämään ja sitten mä en ole mikään semmoinen, että mä jaksan katsoa elokuvia kauhean pitkään, niin sitten se on ehkä semmoinen ollut, että missä pääsee sitten mihinkään luontoon tai mitä, että niin kuin vaan, että se on 6 viikon välein on semmoisia jaksoja, että pääsee niin kuin muutamaksi päiväksi vapaalle, että pitäisi päästä pois siitä projektista, mutta ei ne aina toteudu. Joo, kyllä. Entäs sitten, jos sä mietit, mikä olisi sellainen paras muisto, mikä on jäänyt mieleen? No ne on varmasti monikossa, mitä jo aikaisemminkin sitä taas sitten, kun on niiden lapsipotilaiden kanssa, kun sä näet, että ne tai niiden vanhemmat ja niin kuin potilastyössä nyt yleensäkin, sehän on se paras kiitos, että ei kukaan sulla mitään seteleitä ojentele, mutta sitten kun sä näet, että joku niin kuin parantuu ja voi paremmin, vaikka ne voi olla ihan älyttömän niin kuin huonokuntoisia, semmoisia, mitä meillä olisi jossain teholla, mutta niin se on kyllä sitten se, minkä vuoksi ehkä sitten hakeutuu uudelleen, vaikka sitä aina pohtiikin, että jaksaako. Että vaikka on paljon sellaista, mikä ehkä aiheuttaa sellaista turhautumista, just kun on tottunut Suomen niin kuin tasoiseen, kaikki järjestyy ja on kaiken maailman lakeja ja muita, jotka määrää ja sitä ja tätä. Niin. Kyllä. Ja kaikki toimii niin sanotusti aika lailla. Joo. Toimii. Sen oppii arvostamaan kotimaata myöskin, jos haluaa. Kyllä sitten tämä. Entä sitten, jos sä mietit, että millaisia ominaisuuksia ja taitoja, niin pidät kaikkein tärkeimpänä, että jos haluaa hakeutua töihin tällaiseen avustusjärjestöön? No siinäkin sanoisin, että se avoimuus on kyllä niin kuin, ja semmoinen joustavuus, että pitää pystyä soveltamaan, koska se työ ei harvoin on sitä, mihin sulla on se koulutus. Ja sitten niin kuin just se, että osaa kunnioittaa paikallisten kanssa sä teet sitä työtä, että siinä ei ole mitään muuta vaihtoehtoa, että se on semmoinen, että teknisesti ei välttämättä, niin kuin sitten taas tarvii tietenkin sitä, ehkä jos on monissa maissa aliravittuja lapsia, mitä Suomessa ei ole, ja se on taas semmoista, että kyllä niihinkin pitää osata, tai on pitänyt paljon perehtyä, niin kuin ihan kotona opiskella. Mutta sitäkään on vaikea sanoa, että just tämä asia, mikä tarvitaan. Niin, että se riippuu sitten, että minkälainen alue ja mikä konflikti ja mikä. Niin, nimenomaan. Kyllä. Mutta äärimmäisen tärkeää työtä teet. Joo, todella mielenkiintoista ja varmaan löytyy niinku kuulijoistakin moni, joka haaveilee tällaisesta työstä tulevaisuudessa ja varsinkin tämänpäiväinen maailma, niin on luonnonkatastrofeja, on uhkia ja konflikteja, niin kyllä löytyy tarvetta sille ihmisyydelle ja että voidaan yhdessä, mä ajattelen ehkä just kuten sanoit, tehdä asioita yhdessä ja arvostaa toisiamme. Niin, no nimenomaan se inhimillisyys ja ihmisyys ja muita. Kyllä. Tiedätkö jo, että lähdetkö johonkin seuraavaksi vai? No en tiedä, just oli hetki sitten tullut sähköpostiviesti, mutta se on semmoinen paikka, mitä pitää keskustella täällä kotonakin. Se ei ehkä tule heti vihreä valo päälle. Okei. Eli päästetään sut sitten kotiin keskustelemaan seuraavasta paikasta ja kiitetään kovasti, että tulit tänne meidän vieraaksi ja oli tosi mielenkiintoista kuulla sun urasta ja sun työstä. Kyllä. Kiitos. Upeata työtä teette. Kiitos. Kiitos paljon. Kiitos kun kuuntelitte. Tack för att ni lyssnar.